Nyt olisi jytky. Semmonen ruohonleikkuri, jota Jonnet ei muista. On Featuret muun muassa videossa vituttaako kiskoa ruohonleikkuria käyntiin ja siinäpä se. No, tässä on tämmönen Murrein Murrau Sentinel 50 Briggs & Strattonin kone ja kaikenlaista hienoa. Mä siinä jo on tehnyt kaikenlaisia huoltotoimenpiteitä. Näin mä saan laittaa vielä lisää öljyä. Eikö ole tämmösiä projekteihin, mitä halapaliruja kannata käyttää ollenkaan. Köyhällä ei ole varaa halata. Joo, kun autoihin on vaihdettu moottoriöljyä, niin sitä aina jää tänne kannunpohjalle pikku liru. Niin se sitten kätevästi menee tässä ruohonleikkuriin. Ruohonleikkurin kanssa. Sitä kyllä otan yhtään selvää nyt, kun se on vielä tuolla putkeen seinämillä ja näin sitä. Mutta kipinä on, puristuksia on. Ja mä siihen askartelin hienoa käsikaasusysteemi, tai siinä hän on ollutkin käsikaasu, mutta se oli vähän semmonen ei jatkoon. No. Mulla ei oo tässä mitään kovin hienoa polttoainetta tälle. Mutta kun aito ja alkuperäinen Bräckliini. Ainakin YouTubessa se joku äijä pyöritti moottoria tämmöisellä myrkyllä ja hyvin toi. Peseepähän samalla kaikki lirut tuolta kaasarista pois. Tai kaikkeen sokku. Mulla uupuu tästä vielä yksi pyörä. Se siinä oli pientä kosmeettista vauriota, niin mä se laitoin tuonne, tai JB-velkiä laitoin sinne ja sillä fiksasi. Tässä on tämmönen hieno pikku pumppu, mistä tämä saa raimattua ja näin poispäin. Painaa tätä varmaan aika montakin kertaa sitä on. No, kukaan moneen vuoteen, ainakaan 5 vuoteen tätä ei ole käytetty. Nyt siellä tuntuu vähän semmoista lyrähystä. No, mulla on siinä hirtetty tuo tappokytkin pois päältä ja moottorijarru. Ja teräämään siinä terotin ja tasapainotin, että se on nyt oikein viimeisen päälle hyvä. Ja jos joku miettii, että mikähän tämä on tässä moottorin päällä, niin Lovesta asiantuntija tunnistaa, että sehän on aito ja alkuperäinen käynnistysinstrumentti. Vanhan kunnon vanhat moottorit käynnistettiin näin, kun tästäkin on hajonnut se. Mikäs tämä nyt on? Käynnistysmekanismi. Niin. Mä sitä päätin siihen tehdä tämmöset. Näkeepä, että mitä se sanoo. No,
Ei ole lenkkejä, ei ole pyöritetty käsille kiinni. Ei sano mitään. Mua ihtiäkin jänskättää aika hyvästi, että mitä tässä tapahtuu. Iskeekö Bracklin tulta ja onko mun kaasusysteemi säijätty väärinpäin, että se on max-kierroksilla heti kättelyssä ja ampuu tuota pakoputkasta liekit silmille ja liian vähän laitettu öljyä ja tulee kankikin sitten kyljään. Mutta tämä on semmonen käynnistyssysteemi, mikä kestää isältä pojalle. Aika hyvin tuon putkeenkin sai keskitetty, että se ei pitäisi tärisyttää. Vaikka se vähän näyttääkin heiluvan, kun siinä on lommua kyljessä ja näin poispäin. No, tuo ohutta rosteri maitoputkia, se ei paina paljon, että se olisi poikittain tuossa. Ei se nyt tunnu haluaa lähteä. Mulla ei ole porakoneeseenkaan semmoista, millä mä sen saisin Tai millä sais annettua sille vähän se vauhtia. On mulla pulttipyssy, mutta sillä ei saa ku kampiakseni päästä jengat entiseksi. Olen nähnyt niitäkin tapauksia, kun on laitettu pulttipyssyllä käyntiin. Vituuks on mennyt. Onko se vieläkin, että se ei saa Bracklinia imettyä? Nyt se ainakin toi tossa. Tuo love-geometri on aika tärkeä. Se on nyt semmonen, että kun moottori lähtee pyöriin, niin se haluaa sylykästä tämän pois sieltä. Ja tässä ei ole muutenkaan mitään solomua päässä, eli mä voin vetää se vaikka näinkin suoraan. Sitten kun sen pyörittää siihen, se pyssyy. Ettei käy silleen, että se jää kiinni tuohon ja lähtee pyöriin mukana. Joku viisas on pyörittää kaulaansa ympärille toisen päin. Eikö mukaan vielä? Mä kerkeä kiskua ehtee hengiltä, kun saa tapahtuu yhtään mitään. Tästä mä laitoin liian vähän Bracklinia sinne. Tästä sitä ei saanut laittaa sinne ollenkaan. Ei, tästä ei tuu kyllä yhtään mitään. Kahtotaapas. Tulppa. Pumppasinko minä liikaa ja kastelin sitä tulpaa etäisyyksissäni. Tulppa ainakin haisee kuolema. Kiivoilla, kun mulla ei oo minkäänlaista tyhjäkäyntisäätyä nyt tässä, että mä ajattelin tonne jonkun pienen ruuvin laittaa tai vääntää vähän vaan tuota pellinpalasta eri asentoa ja sillä säätää sen tyhjäkäynnin kohille. Ja voihan se olla tosta, että vähän pumpataan kaasua. Ilmanputserikin siellä varmaan kasvaa kuolemaan.
pitäis olla vähän se... Tämä kylyykin korkeammalla. Pikku leru valuu tuolla tankissa. Tuossa on muovitankki, niin sitä ei tarvitse peljätä, että siellä ruostetta olisi. Tieteen se voi olla kaasarin kalaa, mutta ei okei. Tykkää optimaalisuutta, mutta... Tämähän on vetävä, tää ruohonleikkuri, niin... Siellä on... näkyyköhän niin... Apo, tuossa kohi on hammasrata, sitten täällä on aurinkokehää tuolla renkaan sisällä. Muoviset hammasrata, sanotaan toiselta puolelta. Mennyt sieltä ne muovihampahat aivan siljeksi. Tältäkin puolelta ne rupiaa olemaan kikevän näköiset. Ja sitten voisi kahtoa, että jos saisi hyvällä ja halvalla uusia renkaita. Mä luulen, että siinä on tuo akseli, mikä välittää sen voiman, ja tuon laakerit hirttää kiinni, ja se on pyörinyt akseli siellä laakerien sisältä. Ne on aivan kauhean väliät, niin että se sitten on liikkunut se hammasratas tuolla vähän eri kohtaan. Sen takia ei halua tuo. Ei se nyt lähde kääntiin kyllä. Se tuota niin, joko se ei saa prekliiniä sinne ollenkaan, tai jotain muuta mielenkiintoista. Tätä tukee lähikuva. Tuo on tommonen naru, laitetaan sinne vaan noin ja ympäri, ja sitten kun se pyörähtää, niin se, jos se lähtee käyntiin, se potkaisee sen pois. Jos se ei lähe, sitä vaan tulee kiskastua tuotusta läpi. Ja mitäs muuten, joku silloin joskus 100 vuotta sitten saat sen ylikuumenen, kun siinä ei ole suojaa, mutta onhan siellä suoja. Se on tämä, mikä ohjaa se ilmavirra ja jäähyttää myllyä sieltä tasapuolisesti. Ja tästä on kaikki nämä ylimääräiset härpäkkeet otettu pois käytöstä, ja siinä on vaan tämä ihte kaasuläppä. Tämä vipuneenhan menee tuolla läppä, mitä tämän ilmavirta sitten kääntää, mutta mun on tässä high-end kaasutin. Tuosta vaan vähän pellireunaa vähän sieltä menee. Tuohon peltisysteemiin porasin reiän ja tupla jouse, kun yhdessä vetovoiman riittäessä vähän on tahkia tuo vaijeri. Sekin on ollut jo aika kauan tässä se. Ruvennut vähän tuo kuori siitä kärsimään. Mulla olisi tähän vielä se ruohonkeruupömpelikin ja näin. Joo, pitää viedä tuo kotiin ja pistää sinne kunnon ainetta sisälle. Se nyt ei tuo bräkki haittaa mitään, sehän tippaa olisikin. Mutta joo, mulla on tässä tämä toinen takarengas. No niin, nyt se sitten lähti siitä. Tuo pitää, kun nuo palaset haluaa tursuta ulospäin, niin se pitää sen paikoillaan sillä välin, kun tuo kuivaa tuossa. Tai ei siitä sen kummempia. Joo! Mitäs mulla oli jotain mielessä, mistä mun piti sanoa, että mä en nyt kuollakseni, joka muista mikä se oli. Mutta joo, palaillaan.